Bauhausista neljä asiaa. Meillä on vielä toistaiseksi tyhjä kärry. Mutta jos vanhat merkit paikkansa pitää, niin me ei päästä täältä pelkästään neljän asian kanssa. Voi jopa käydä niin, että me unohdetaan ne ja ostetaan kaikkea muuta. Me ollaan ostettu jo yksi tommonen. Mihin sä tarvit toisen? Nyt meillä on jo yksi asia täällä. Mihin sä tarvit? Tarvitsä molemmille käsin? Tulee ainakin nopeasti valmis remontti, kun sä teet kahdella kädellä. Meiltä puuttuu kello on niin, että meillä on aikaa enää niille kolmelle asialle niin kuin hyvin vähän. Niin keskitytäänkö nyt olennaisesti? Meillä on semmonen joku. Sä tarvit toista. Helkutin. No enkä, mitään teriä ota. Siinä on yksi mukana. Täällä on kolme katkaisuterää, yksi muotoiluterä. Tuo vaan 600 vastaan. Niin. Mä haluan miesten koneen. Mä kysyin Mikalta, että mitä ero on tällä vihreällä possilla ja tällä sinisellä possilla. Niin se sanoi, että tää sininen on tosi miehille ja tää vihreä on kotinikkareille. Niin mä sanoin, että me otetaan tää vihreä. Se otti sen vittuilun. Oikeesti kun täällä pyörii, niin huomaa tarvitsevansa näitä kaikkia työkaluja, vaikka ei oikeesti edes tarvis. Miksi ei voisi olla yhtä sellaista, missä olisi niinku kaikki samassa? Niinku, tää tulee aivan ähkö. Mikalla on kauhean kiireettimä vatupassi. Siinä on vähän vatupassilla pituut. Riittäis... Vatupassi on aika pitkä. Tarvii. Ja niin kuin ammattilais. No, mutta onko se nyt se, mitä me tarvitaan? Niin kuin, että pituus riittää. Voiko ottaa tällainen isokin? No, se on tämmöinen isokin. Mä otan tämmöisen. Eikö kaikilla itseään kunnioittavilla raksamiehillä tällainen punainen? Mä otan toisen. Pari. Tähän tarvii, kun laittaa laminaattia. Tiedätkö? Kelpaako se? Tarvitaan magista näin pitkin. Sää ne lauteetteet, en mä tiedä. Mitä nyt käykään kuulemma, kun siinä ei ole mittaa. No, se on 180 senttiä, koska sä oot 178. Jos sulla on se lyhyt, kuinka lyhyt se on? Mä näytin just. Nyt kuulemma riittää sittenkin tää 155 senttiä. Onko Mykkä Petre? Joo. Tuntuu omalta käteen. Hei, me tarvitaan tommoset. Working girl. Ei, kato nahka. Hei, kato. Pinkit kuulosuojaimet. Mitä mä laitan? Tuo voittajafiilis. Hyvä asiakkaamme. Tulemme tavarakalomme 10 minuutin kuluttua. Wow! En olisi uskonut, että se toimii. Hei, täällä on meidän lepakkotuoli. Niin kuin näkyy. Jos tykkäsit siitä, mitä äsken näit, niin laita peukku ylös. Ja jos haluat jatkossakin seurata, että mitä me touhutaan siellä Raksalla, ylä- ja alamäet ilman filttereitä, niin tilaa meidän kanava.